Onks täällä ketään? Seppo. Hei! Seppo on vähän väsynyt. Sepposentin juopolalle. Ylös siitä ja heti! Herra Jumala, tänään olisi voinut tulla vaikka kuka. Rosvokopla tyhjentää koko puljun. Sä vaan nukut sinä kännipäissä. Mitä hemmettiä? Jahas. Herra on herännyt. Mitä? Anna tulla. Mitä? Selityksiä. Et missä sitä ollaan oltu koko yö? No mulla meni sen verran myöhään tuossa kaupan siivoamisessa, että en viittynyt enää häiritä sua. Nukuin takahuoneessa. Mitä niin et viittänyt häiritä? Kai sä nyt kotiin saat tulla. Kukas siellä nyt niin on käynyt sotkemassa, että ihan siivoamaan piti jäädä? Asiakkaat. Oli vilkasta. Taisi tulla hyvä kassa. Tuli. Viepä sitten Ismolle heti, ennen kuin hukkaat. Mitä sä virnuilet? Ei mitään. Isäs on vaan niin huomaavainen, ettei viittinyt minua herättää yöllä. No, terve. Terve. Mulla olisi vähän tuolle Ismolle asiaa. Se vei kaikki rahat. Ketkä ne? Ja mitkä rahat? Rosvot, koko kassan. Siis rosvot, koko kassa. Siellähän oli monta tonnia. Kun hetkeksi vaan ummistin silmäni, niin Siis nukuit sä siellä? no ihan vähän vaan. Siitä taisi tulla sulle melko kalliit tirsat, Seppo. No mä olisin voinut päästä hengestä, niin ties mitä kurkunleikkaa. Ei oo yhtään hauska. No onpas. Ulla löysi sut sieltä tiskin takaa sammuneena ja se päätti antaa sulle opetuksia, piilotti rahat takahuoneeseen. Ja sä olit mukana tässä juonessa. Olisi ollut hyvä nähdä sun ilmees, kun sä heräät ja huomaat, että kassa on tyhjä.